niin, morjesta. Me ollaan Aki ja Minna Radionovan aamusta ja sä voit nyt itse tulla kertoa, mitä me tehdään. Voit tulla ihan itse kertoa, että mitä on luvattu tehdä. Sinä lupasit. Minä lupasin, että käymme kokeilemassa tässä taustalla näkyvän kesän uutuuden eli hypen. Ja täytyy myöntää, että nyt sit kun on katsonut tuota materiaalia, jota on sieltä ajelusta kuvattu, niin en tiedä mitä lupasin. Mä tein sen virheen, että mä äsken kuuntelin, kun joku perhe tuli tosta hypästä. Se oli perheen isä, joka oli silleen jos mä laitoin saman tien korvat lukkoon, mä en halunnut kuulla enempää, koska nyt mä en liioittele yhtään. Tää on yksi niin kuin jännittävimmistä asioista mun elämässä pitkään aikaa. Jos mun pitäisi nyt valita, niin mä melkein polkisin mieluummin nikkelin. No sä ehdit senkin tehdä tuossa myöhemmin sitten kesällä tämmösen toisen vedonlyönnin takia, mutta en mä tiedä. Se on kuule aamutoimittajien tehtävä, mitä aamutoimittajien on tehtävä. Joo, mä toivotan sulle hyvää matkaa. Mä meinasin kanssa, että se on ollut tätä kesäflunssaa, että saankohan mä kylmää nyt tässä tuossa lukee tuossa hypen ohjeistuksessa, että jos on jotain sairauksia, niin sinne ei saa mennä. Huomasin, että oli ihan pienellä printin lukee, että jos sä asut Vantaalla, niin ei voi mennä. No niin, mennään siis viimeiset hetken käsillä. Siis nyt on just semmonen olo, että nyt tän haluais peruuttaa. Ja sit yhtä aikaa kyllä ei. Mä oon yrittänyt miettiä tässä kaikkea kivaa, mutta mikään ei auta. Mä halusin vaan, että tää on nyt ohi. Okei. Aki on nyt aika monen kertaan käynyt tätä ajelua läpi ja selittänyt eri kohtia, että missä se varmaan helpottaa. Niin kohtahan se sitten selviää. Onnea! Sitä tarvitaan. Laittaaks joku muuten apropot kiinni nää? Hyvä lähtee liikkeelle. Noniin. Vähän iskasen. Ja sitten Terve! Ei! Oikein. Mutta nyt on voittaja olo. Nyt on sellainen olo, että vois vaikka polkea polkukoiran nikkeliä tai jotain. Siis nyt on niinku virtaa täynnä. Mä tunnen itseni mieheksi. Tunnet säkin itsesi mieheksi? Tunnen itteni mieheksi. Ja tätä suositellaan. Vai ei Suositellaan. Kyllä tää kannattaa kokea. Kyllä se kannattaa. Mekin se kiduttaminen hetki on tossa, kun odottelee, että se menee se puomi kiinni. Ylivoimasti pahin hetki, kun sä otat kädet siinä, sit sä tiedät, että tää lähtee ihan just ja odotat milloin se lähtee, mutta sit kun se lähtee, ja sit jopa, niin se on jopa aika hauska. ja jopa tuliko melkein viimeisessä laskussa semmonen fiilis, että voi harmi. Vähän nopea pää, joo totta. Ja mut siitä voi katsoa nyt siitä kuvasta, niin mulla on sellainen fiilis, että mua nauratti jossain vaiheessa. Mä en ole ihan varma. Muistatko sä mitään tästä enää? En mä hirveästi muista. Onks mun housut kuivat? On ne kuivat. No sitten ei mitään haittaa. Noniin. Radionovan aamu haastaa sinut, Jere Karalahti, Särkänniemeen Tampereelle. Sellaiseen vuoristorataan, et et oo ennen nähnyt. Noustaan lentoja uneksitaan, ei laskeuduta alas vielä huomennakaan. Tää on kaikkien aikojen keksistä ja mulla on kaikki mun kaverit messissä.